Ja presidentinvaalien toinen kierros on kuumana käynnissä. Nyt puhutaan siitä, että minkälaisia presidenttiehdokkaita Pekka Haavisto ja Alexander Stubb ovat heidän tukijoidensa kanssa. Ben Zyskovic, sinä kannatat tietysti Stubbia ja Ville Niinistö, sinä olet taas Haaviston ö, kampanjan itse asiassa tukiyhdistyksen hallituksen jäsen. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. Ja minäpä kysyn teiltä ihan tässä alkuun, että saatte kehua ehdokkaita, mutta ette omianne vaan toistenne ehdokkaita. Eli Ben, Miten sinä kehuisit, äh, mit, mitä hyviä ominaisuuksia presidentiksi Pekka Haavistolla olisi? No, tämä on hyvin helppo kysymys itse asiassa, sillä Pekka Haavisto on erittäin hyvä tyyppi. Ja Myös hänen ansioluettelonsa nimenomaan presidentin tehtävään on mittava. Hänhän on ollut ulkoministeri, mutta sitä ennen kansainvälisissä järjestöissä ja kansainvälisissä rauhanvälitystehtävissä ja jos ajatellaan persoonaa, niin hän on sellainen hyvin harkitseva, hötkyilemätön tyyppi. Ja jos ajatellaan hänen sijoittumistaan tuolla arvokartoilla, niin ei hän hän siellä punavihreässä blogissa, jos tätä ilmaisua halutaan käyttää, niin ei hän sinne vasempaan laitaan sijoitu. Entäs Ville? No samat sanat, että Aleks Tupia voi hyvin kehua myös omasta arvopohjastani näkökulmasta, että Alexilla on pitkä kansainvälinen kokemus ja, ja laajat verkostot ja ennen kaikkea Eurooppa-politiikassa vanhana meppinä ja EU-asioita pitkään tehneenä ja myös tutkineena, niin Aleksilla on Euroopassa sellaiset verkostot, joista on Suomelle varmasti hyötyä, hän missä tahansa tehtävässä. Ja, ja sitten on arvostanut Aleksin semmoista tiettyä arvojohtajuutta, että hän on kokoomuksessa ollut edelläkävijä niin liberaalisuuskysymyksissä seksuaalisukupuolivähemmistöjä asemassa, ja se ei ollut ehkä niin helppoa silloin kymmenen vuotta sitten, kun Aleks mitä kannanottoja teki. Että, että on nähnyt, että hän on semmoisen kansainvälisen ja avoimen Suomen puolesta puhuja. Mm. No nyt saatte sitten vähän kritisoidakin sitä vastapuolen ehdokasta. Mitä riskejä sinä näet siinä, että jos Pekka Haavisto nousisi presidentiksi? No jos ajatellaan riskejä Suomen kannalta, niin en juurikaan näe siinä riskejä. Eli mä olen sitä mieltä, että meillä on kaksi erittäin hyvää presidenttiehdokasta ja mulle henkilökohtaisesti ei olisi ongelmaa elää ja toimia ja olla turvallisin mielin siinä Suomessa, jota johtaisi Pekka Haavisto. Eli en Suomen kannalta näe mitään riskejä. Totta kai poliittisesti, niin vähän samalla tavalla ehkä kuin Tarja Halonen, kun presidenteillä on myös tämä mielipidevaikuttajan rooli, niin poliittisesti hän Mielipidejohtajana saattaisi esimerkiksi maahanmuuttokysymyksissä tai joissakin muissa tällaisissa niin sanotuissa ihmisoikeuskysymyksissä edustaa kantoja, jotka poikkeavat ainakin omista kannoistani ja itse poikkeavat mielestäni esimerkiksi nykyisen tasavallan presidentin kannoista juuri esimerkiksi maahanmuuttokysymyksissä. Ville, mitä riskejä näet Stubbin niin no, tässähän on vähän silleen niin jännä tilanne, että ehkä ne on tyylillisiä ne erot sitten, että, että Pekka Havisto oli ulkoministeri NATO-prosessin aikana, että hän tietyssä mielessä vaikka tulee eri puolueista kun nykyisen presidentin taustapuolue on aikanaan ollut, presidenttihän luopuu puoluekirjasta, on hän kuka vaan, ja pyrkii olemaan koko kansan yhdistävä presidentti, ja, ja, se on hyvä tavoite kaikille. Niin, niin Pekkahan tietyssä mielessä jatkuvuusehdokas, että Aleksin niin haasteet liittyy siihen, että hän, hän on niin kuin erittäin hyvä kansainvälinen verkostoituja, mutta myös aika niin kuin nopeatempoinen ja, ja reagoi nopeasti, saa huomiota, mutta, että, mutta sitten hänen toimintatapansa on sen tyyppinen, että presidenttinä joutuu sitä vähän sitten sovittamaan siihen, että presidenttinä yleensä Suomessa on korostettu semmoista pitkäjänteistä harkintaa ja jatkuvuutta ja, ja semmoista vakautta. En usko, että hän, se on mahdotonta hänelle sopeutua siihen, mutta hänen persoonansa, hän joutuu sitten sovittaa siihen uudenlaiseen rooliin. Niin, Ben Stupin johtajuuttahan kritisoitiin hyvin voimakkaasti pääministeri aikoina. Myös kokoomus, se oma puolue, arvosteli häntä voimakkaasti tuolloin ja ihan julkisestikin. Niin minkä takia hän nyt sitten olisi hyvä johtaja tasavallan presidenttinä? Jos verrataan aikaa, jolloin hän oli ministerinä muussa roolissa kuin ulkoministerinä tai ulkomaankauppaministerinä, niin hän, hän on itsekin sanonut, että hänen vahvuusalueensa ja erityisosaamisalueensa on ulko- ja turvallisuuspolitiikka, myös EUn piirissä tehtävä yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Eli jos verrataan häntä ministerinä, valtiovarainministerinä, pääministerinä tai tasavallan presidenttinä, niin pakko tietysti todeta, että tämä tasavallan presidentin varsinainen toimivaltakenttä, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikka, ovat Alex Tubin ominta-aluetta, kun taas sote ja muut, joihin hän tietysti silloisessa roolissaan joutui, eivät ole hänen erityistä osaamisaluettaan. Mm. Ville Haavisto puolestaan sai moitteet eduskunnan perustuslakivaliokunnalta tuosta Al Holkohun yhteydessä, niin mikä nyt sitten takaisin että hän ei presidenttinä koettelisi noita omien valtaoikeuksiensa rajoja samalla tavalla kuin tuolloin. No, mä näen että että niin kuin Pekalla on sellaista niin kuin, niin kuin, että hän pyrkii toimimaan aina niin että hän kuuntelee kaikkia osapuolia on hyvin harkitseva. Mutta sitten hänellä on semmoista tiettyä päättäväisyyttä ja, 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 lujuuttakin siinä, että sitten kun on päätetty, että jotain ratkaisuja pitää edistää, niin sitten varmistaa, että ne etenee. Ja musta se on hyvä ominaisuus presidentillekin. Meillä on ollut sen tyyppisiä presidenttejä ennenkin ja nykyinenkin presidentti on vähän samalla toimintatavalla toiminut, että sanoo sitten painavasti, kun, kun, on kerätty porukat koolle, että, et, et varmistaa sen, että kaikki on mukana ja sitten mennään eteenpäin. Niin tässä holt keississä kävi niin, että, että Pekka koki suurta painetta toteuttaa se lasten lastensopimu YK lastensopimuksen velvoite, että Suomi auttaa Suomen kansalaisia lapsia, jotka ovat viattomina alhoilin Ja hän teki siinä prosessissa toimintatapoja suhteessa virkeämiehen, jotka eivät olleet okei. Ja hän on sitä pyytänyt anteeksi ja pahoitellut ja on sanonut, että sitä oppii. Mä uskon, että hän oppii siitä, että myös presidenttinä olisi tarkempi tämmöisissä mm. prosessimenettelytavoissa, että ei anna, anna sen tavoitteen hämärtää sitä, että keinojenkin pitää olla myös sitten hyväksyttäviä. Ka... Saanko sitten esittää Villelle yhden kysymyksen, joka ei riity Pekka Haavistoon, mutta kun me molemmat oltu ja vieläpä sama aikaa peruslakivaliokunnassa, niin kiinnostaa kuulla Villen näkemys. YK on kansainvälinen lasten oikeuksien sopimus, on erittäin laaja ja kaikki Euroopan maat, jotka toivat omia lapsiaan ja heidän äitejään takaisin kotimaahan alholista, ovat sitoutuneet siihen. Mikä on, Ville, sun mielestä selitys siihen, että Suomi on ainoa maa maailmassa, tietääkseni, joka katsoi, että sillä oli lasteoikeuksien sopimuksen ojalla oikeudellinen velvollisuus kotiuttaa ne suomalaiset lapset. Ja sen sijaan nämä muut maat, Hollannit ja kaikki ihan oikeuskulttuuriltaan, muut Pohjoismaat, Suomeen rennastettavat maat, niin mikään niistä ei katsonut, että niillä on suorastaan oikeudellinen velvollisuus, vaan ne katsoivat, että se on tarkoituksenmukaista, että siellä ei kasva uusia terroristeja ja muita. Ja, ja kun kuitenkin kaikki nämä maat ovat sitoutuneet samaan YK-sopimukseen. Onko sulla tähän joku hyvä selitys? No siis tähän oli käsittääkseni oikeuskanslerin Pöystin vastaus. Tulkinta. Pöystin tulkinta, kun hallitus kysyi sitä, ja, ja näin ollen oikeuskansleri on se, johon hallitus nojaa sopimusten arvioinnissa, että näin se Suomessa toimii, ja sieltä se velvoite tuli. Mä en ole tutustunut muiden maiden päätöksentekoprosessiin muuta kuin, että lopputulos oli sama, että valtaosa maista koki, että lapset pitää saada palautettua. Ja itsekin on sitä mieltä, että sit pitää olla hyvin tarkka siinä, että jos joku henkilö on terrorismi epäilty, niin kuin osa näistä äideistä oli, niin heidät pitää asettaa sitten myös, pitää tutkia ne, ne epäilyt ja muuta. Ja tässäkin Suomen lainsäädäntö on kehitetty, että tämä on mahdollista. Eli, eli ja tota, tämä nehtivasti ei voitu. Tämä vasti ei voitu tuossa tilanteessa tehdä sitä. Et mä en usko, että meillä on tässä sisällössä Penin kanssa hmm. eh, kovin isoja erimielisyyksiä. Ei vaan kiinnostaa ja Joo, mutta siihen, jos se jos presidentin kuitenkin. Tietysti he ovat niin ulko- ja turvallisuuspoliittisilta kannoiltaan hyvin lähellä toisiaan. Hmm. Mutta et mikä heitä noin niin ihmisinä erottaa, johtajina? Mitkä ne suurimmat erot? No, Men. persooniahan he ovat erilaisia vähän niin kuin Ville tuossa aikaisemmin sanoi, niin Alexander Stubb on ö, sellainen aika nopea toimija ja, ja, aika nopeasti sanoo ja lausuu. Ö, siitä on kokemuksia, hyviä ja huonoja kokemuksia, mutta niin kuin Villekin sanoi, niin en tietysti hetkeäkään epäile, etteikö hän presidentin virassa toimisi siten, kun virka edellyttää, eli kuten jossa aikaisemmin sanoin, niin en voi kuvitella, että hän sanoisi vaikka USA-presidentille jotain tyhmää ja sanoisi sitten sorry siitä, <laughs> <laughs> eli, eli tota, totta kai siinä virassa toimii, mutta varmaan persoonina mm. ovat ovat vähän erilaisia juuri tässä suhteessa, että Pekka Haavisto on ö, ehkä tässä mielessä niin persoonana vähän ö, maltillisempi, jos nyt tämmöistä sanaa tässä käyttäisiin. Ville. Tässä on varmaan ero, että jos haluaa käänteisesti sanoa toisinpäin, niin Alexander Stupin toimintatapa on tietysti se vahvuus, että siinä on vähän semmoista Sanna Marin maista kykyä ottaa tilaa ja saada huomiota Suomelle. Sitä voi käyttää myös Suomen hyväksi, mutta että se, on, se on toimintatapa, jossa on isommat riskit myös. Eli, eli uskon, että hän sovittaa sitten nämä vahvuudet niin, että tämä ominaisuus kääntyy presidentin roolissa vahvuudeksi, että, että näinhän kaikkien pitää toimia, kun Suomessa ryhtyy presidentiksi, niin siinä on se hyvä puoli, että kaikki yli puolueen toivoo, että presidentti tehtävässään pärjää hyvin ja, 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 ja kuuntelee laajasti eri puolueita, eri kansaryhmiä. mutta sitten kun hän niin myös tekee, niin hän saa vastineksi aika vahvaa tukea, että hän ei ole sillä tavalla puoluepoliittisen paineen alla kuin pääministeri tai valtiovarainministeri. Mutta tota, sen sanoisin, että, että sitten taas voisi vois niin kääntää ihan asiasisältöihin, että heillä on myös eroja. Et se ei ole vain persoonaeroa, vaan, vaan e, siinä on tietty linkki sitten niin kuin asiasisältöihin, että et Alexander Stubb on mun mielestä historiassaan korostanut voimakkaasti tätä niin kuin länsimielisyyttä, joka on osin arvopohjainen valinta myös, mutta mut siinä on myös tällaista ajatusta, että ollaan mahdollisimman tiiviisti Brysselin, EUn ja, ja sitten na, nyt Naton ja sen mitä hän on pitkään tavoitellut, ja, ja Yhdysvaltain niin kuin lähellä. Ja, ja Itsekin näen, että tämä liittoma on Suomelle tärkein voimakas EU-puolesta puhuja, mutta Pekan tyyli on ehkä enemmän ulkopolitiikassa arvopohjaisempi. Eli ensin mietitään Suomessa porukalla, mitä arvoja me halutaan edistää. Ja sitten me nähdään, että myös meidän kumppanien ulkopuolinen maailma, että Suomella on vahvat suhteet myös sinne. Ja, ja kehitys, globaaleissa kehityskysymyksissä Pekalla on sitten taas se erityinen vahvuus, kun Aleksin vahvuus on näissä transatlanttisissa suhteissa ja EU-asioissa, niin Pekalla on pitkä YK- ja EU-erityisedustajatausta. Irakin konfliktissa, Afrikan sarfen konflikteissa ja aktiivista rauhavälitystyötä jota Pekka on tehnyt siis vuosia. Joten niin kuin hänellä on sieltä sellaisia kontakteja, jotka tuo sen, että Suomi voisi sitten sieltä hakea myös vaikka tukea EUn ja Naton tavoitteille ja toisaalta viedä Naton ja EUhun omia kantojaan tämmöisen niin kuin rauhan ja demokratian ja aseriisunnankin puolesta, joka näinä aikoina usein jää helposti jalkoihin. Voi olla, että Pekka Haavistolla on edelleen idealismia, siinä omassa ajattelussaan enemmän kuin Alexander Stubilla. Ö, Pekka Haavisto muistetaan tietysti 90-luvulta siitä, että hän oli ajamassa Suomen armeijaa alas ja otti kantaa vaikkapa Anne Trehoon. Antoi tällaisia lausuntoja ja hän nyt kauheasti siinä edennyt siinä Joo, ei, ei, ei onneksi mennyt asia eteenpäin. No joo, mutta siis voi olla, että on enemmän idealismia. Mutta totta kai Alexander Stubb on puhunut tämmöisestä niin kuin reaalipolitiikasta, mutta liittänyt siihen tietysti tämän arvopohjan. Ja mm. Nämä on vaikeita kysymyksiä Kiinan kanssa, käynti Saudi-Arabia ja muiden kanssa. Rauhanvälityksestä haluan kuitenkin sen sanoa, että kun Martti Ahtisaari jäi eräältä tavoin eläkkeelle tästä CMI-rauhanvälitysjärjestöstä, jonka hän oli käytännössä perustanut, niin hän valitsi Alexander Stubin seuraajakseen tuon järjestön hallituksen puheenjohtajana. Eli kyllä Ahtisaari ja muutkin luottavat Alexander Stubbiin myös tällaisena niin kuin eri osapuolia kuulevana, kuuntelevana niin kuin kansainvälisenä toimijana. Te... varmasti, mutta mä vaan sanon sen, että, että siis Pekkahan on toiminut rauhanvälittäjänä aktiivisesti konflikteissa siis just vuosia, eli siellä on semmoinen kenttätuntemus ja sellaisten toimintaolosuhteiden tuntemus, jossa on omia vahvuuksia. En kiistä sitä, etteikö Alekskin ole tässä niin kuin rauhanvälityksen teemassa niin kuin arvostettu toimi. Näin niin, siis Stuppin, esimerkiksi jos katsoo näitä pörssejä, niin siellähän niin Stuppin todennäköisyyttä pidetään 90 prosenttisena, että hän, hänet tullaan valitsemaan presidentiksi. Kun taloustutkimus teki tuon, tuon tutkimuksen tuon ensimmäisen kierroksen äänestyksen aikana, niin, niin, niin siinä Gallupissa se todennäköisyys oli, että 55-41 jakautuu nuo prosentit. Niin miten Haavisto voisi vielä tässä tilanteessa voittaa? No tietenkin nyt kun meillä on vielä, vaalijärjestelmä sellainen, että ensimmäisen ja toisen kerroksen välillä on vain kaksi viikkoa ja itse asiassa vain kolme päivää. Jos ajatellaan niin, että ennakkoäänestys on jo alkanut mm. keskiviikkona, itsekin kävi jo toisella kierroksella äänestämässä, niin, niin kyllähän on niin kuin haavistolla niin kuin kiire näyttää näissä käytännössä keskinäisissä vaaliväittelyissä, mitä heillä vielä Alexander Stupin kanssa on, että ne epävarmat tai ne, jotka on niin kallupeissa, voi sanoa, että siellä on osa vielä vähän harkitsevia, että he ei kannan toisella kierroksella jonkun ehdokkaan puolesta, mutta jos he ovat siirtyneet näiden muiden kannattajista tai eivät ensimmäisellä äänestäneet, niin se kanta ei ole vielä kovin varma. Joten käytännössä tämän viikon aikana ja ensi viikon aikana, niin haaviston pitää vaalitenteissä pärjätä hyvin. Mä en usko, että mikään markkinointikikka tai sellainen tätä kääntää, vaan, vaan sieltä pitää tulla semmoista tukea haavistolinjalle. Se pitää sanoa haavoista vahvuudeksi, että vaikka todennäköisyydet ovat sen puolella, että stuppo on ennakkosuosikki, niin hän on onnistunut jo tällä kansanliikkeellä, jolla niin hän lähti vaaleihin ehdolle, niin ylittämään tällaisen oikeisto-vasemmistorajan, että Pekka nähdään ehdokkaana, jota voidaan äänestää myös konservatiivitaustalla ja keskusta oikeistossa. Ja, ja, tiedän, että paljon oli Reenin kannattajia on ihan aktiivisia, niin kuin Maria Kaisa Aula on tullut ulos tukemaan Haavistoa, että et, et Hänellä on mahdollisuus edelleen, mutta se vaatii häneltä enemmän kuin Stubilta. Mäkin korostaisin näiden TV-tenttien merkitystä, niin kuin Ville. Eli nyt kun on kysytty, että ratkaiseeko raha, no ei varmasti ratkaise. Ja hienoa, että Pekka on nyt saanut ö, ilmeisen hyvin rahaa kerättyä myös tähän toisen kierroksen kampanjointiin. Mun mielestä TV-keskustelut, väittelyt, joita seuraa, miljoona ihmistä. Ja voisi kuvitella, että juuri sellaiset henkilöt, joiden ehdokas on ykköskierroksella pudonnut pelistä, että he sitten suuremmalla mielenkiinnolla vielä seuraavat näitä TV-tenttiä, niin on niillä hyvin, hyvin paljon, siis valtavan paljon suurempi merkitys kuin jollakin ostetulla ilmoituksella jossakin Kalevan, niin. Kalevan etusivulla tai, tai kolmossivulla. Se, no, se tietysti kalka. pitää sanoa, että, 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 että sillähän ei voi mitään, että kokoomuksen koneisto on puoluekoneistossa tällä hetkellä Suomen paras, ja, ja, ja puolueen kannatus on suurin, että stupilla on niin kuin myös semmoinen vahva organisaatio taustassa, ja sitten hänen, hänen budjettinsa on paljon suurempi edelleen kuin Haaviston, mutta Haavisto voi pyrkiä sitten kontraamaan sitä sillä, että, että Haaviston takana on paljon mikrolahjoittajia, siellä on ne yli 50 000 kannattajakortin allekirjoittajia, että siellä on enemmän tämmöistä niinku liikettä ää, ruohonjuuritasolta, jo, jolla voi sitten niinku antaa semmoisen viestin, että, että, että niinku kansanliike voi voittaa rahan vallan, mutta mä oon siltikin sitä mieltä, että vaikka tässä budjetissa on eroa, niin ei tämä siihen yksinään ratkea. Mä en niin. tiedä, onko Haavistolla enemmän ruohonjuuritason liikettä. Molemmilla on tällä hetkellä, ja oli jo tietysti ensimmäinen kerran hyvin paljon. Mä kiertänyt lukemattomia stubbiloita ja kyllä sitä luohonjuuritason liikettä <gülä> no, niin. no varmasti on, löytyy. varmasti on, joo. Jos stubbi jos valitaan nyt sitten presidentiksi, niin silloin on kaikki tu ulko- ja turvallisuuspolitiikan nämä, niin tärkeät keskeiset paikat on kokoomuksella tai kokoomustaustaisilla ihmisillä. Että pääministeri, siellä on ulkoministeri, puolustusministeri ja presidentti. Niin näetkö sä, ää, Ben, että tämä olisi ongelma? Onko se tällä hetkellä ongelma? Nythän on niin pikkasen aikaa vasta mennyt. Nyt on sama mm. tilanne. Ja totta kai hallitukset ja ministerit hyvin todennäköisesti vaihtuvat tällä kuuden vuoden kaudella. Sinänsä pidän tietysti hyvänä sitä, että ulko- ja turvallisuuspolitiikan keskeisessä päätöksenteossa ovat mukana kaikki puolueet ja kaikkien puolueiden verkostot ja asiantuntijat. Kun ajatellaan tätä esimerkiksi isoa päätöstä, että me päätettiin hakea NATO-jäsenyyttä, niin siinä prosessissahan pidettiin yli rajan kaikki puolueet ja eduskuntaryhmät mukana siinä prosessissa. Mm. Ja jos tulisi joitakin, toivottavasti ei tule niin dramaattisia muutoksia vaikkapa Venäjän käyttäytymisen vuoksi tai muutoin Suomen eteen, niin enempäälle hetkeäkään, etteikö kaikki puolueet samalla tavalla koottaisi näitä isoja asioita harkitsemaan. Pidätkö sitä ongelmana? No eihän se tietysti lähtökohtaisesti toivottava tilanne, mutta et kuka tahansa valitaan presidentiksi, niin jotta hän voi toimia siinä tehtävässä parhaalla mahdollisella tavalla Suomen hyväksi, niin hän pitää pyrkiä luomaan laajaa niin tukea ja, ja semmoista kuunnella laajasti eri puolueiden toimijoita ja, ja, ja ottaa heitä mukaan, että et jos... Alexander Stuff valitaan, niin hänellä on erityinen velvoite osoittaa, että hän ei ole nyt kokoomuksen presidentti, koska Pekka Havistohan on tietysti tällä kansalaisliikkeellä ja kannattajakorttien keräyksellä osoittanut, että hän haluaa irtautua ajatuksesta, että hän olisi vain yhden puolueen ehdokas, niin, niin hänelle, se olisi helpompaa ja siellä taustalla ei ole tätä puolueen valtaa hallituspolitiikassa. Mutta mut mä oon kyllä myös Aika varma siitä, että Alexander Stubb ymmärtää tämän, että, että, että on hänen etunsakin, jos hänet valitaan osoittaa, että hän irtautuu siitä taustastaan ja kuuntelee myös muiden puolueiden asiantuntijoita, koska silloin hän pystyy olemaan presidenttinä paras mahdollinen. Mutta hänellä on siihen vähän isompi velvoite osoittaa sitä, koska, koska tässä on tämä yhden puolueen värisuora silloin taustalla, mutta mut presidenttinä kaikki. Ja hyvät ja. presidentit ainakin irtaantuu omasta puolettaustasta ja osoittaa sitä laajempaa. Ja, ja myös sitoutumattomia ja riippumattomia asiantuntijoita. Että kyllä, se on kyllä, hyvin kyllä, kyllä, kaikilla ei ole puoluetaustaa, jotka meillä hyvin ja terävästi analysoivat ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, vaikka ulkoministeriön piirissä, puolusvoimien piirissä ja niin edelleen. Kyllä. Mitä mieltä te olitte tästä keskustelusta, joka on nyt ja sanotaanko ja näin vielä, että presidentillä on sitten niin kuin ehkä erityinen tehtävä myös suhteessa hallitukseen, että, että hän tietyssä mielessä on semmoinen unilukkari, joka muistuttaa hallitustakin kuuntelemaan koko Suomen kansaa mahdollisimman laajasti, että ettei, ettei tämä niinku polarisaatio Suomessa mene liian pitkälle puolueiden ja, ja, ja hallitusopposition välillä, niin minusta presidentillä on siinä rooli myös. Hmm. Niin, mitä mieltä te olette tästä keskustelusta, josta nyt on, nyt on noussut joku kauhea kohu, kun Matti Rönkää Ylen ö, uutisankkuri, oli kysynyt, tota, että onko tämä Pekka Haaviston sukupuolinen suuntautuminen, voiko se olla punainen vaate joillekin äänestäjille. Ja sitten jotkut kriitikot olivat sitä mieltä, että tästä ei saisi lainkaan puhua, niin mitä sä Ben ajattelit tästä keskustelusta? Mä en kovin hyvin tunne tätä keskustelua, se taitaa velloa tuolla somessa, mutta sen verran tiedän, että tästä on rönkää kritisoitu ja se on mielestäni täysin perusteetonta. Eli mä tarkoitan sitä, että meistä jokainen tietää, että joillekin äänestäjille Pekka Haaviston seksuaalinen suuntautuminen on merkityksellistä. Minä saan sellaista palautetta, muut saa sellaista palautetta. Ja eihän tämä voi olla sellainen virtahepo olohuoneessa, että politiikan tutkijoilta ei voitaisi kysyä tästä asiasta, joka on olemassa ja joka vaikuttaa joidenkin äänestäjien ratkaisuihin. Sehän ei tarkoita sitä, että nämä tutkijat tai toimittajat, jotka mm -hmm. tästä kyselevät, pitäisivät sitä perusteltuna perusteena omalle äänestyskäyttäytymiselleen, anteeksi näiden ihmisten omalle äänestyskäyttäytymiselle, eivätkä heti tietysti siihen ota kantaa, vaan analysoivat, näin mä oon ymmärtänyt, tilannetta sellaisena kuin se tilanne on. Mä oon vähän ajatellut, että kun mä oon itse juutalainen ja en ole ehdolla presidentiksi, mutta jos olisin, niin en mä mitenkään pitäisi outona, että sitten kysyttäisiin joltain tutkijoilta, että hei, miten te luulette, että Zyskovitsin juutalaisuus mm. vaikuttaa hänen kannatukseen? Mitä sä ajattelet? Saako tämmöisellä äänestyskäyttäytymisellä spekuloida? Tietenkin sillä voi ja saa spekuloida, mutta et ehkä kysymys on siitä tavasta, miten se tehdään. Eli, eli ei me vielä ihan tasa-arvoisessa ja yhdenvertaisessa yhteiskunnassa eletä, jos henkilön seksuaalinen tai sukupuolinen suuntautuminen herättää niin voimakkaasti puolesta tai vastaan kannanottoja, että se, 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 on, pitäisi olla ihan yksi ja sama, että äänestetään heitä pätevyyden ja osaamisen perusteella. Mutta ja... siitä ollut kyse, vaan tästä toimittajan kysymyksestä. Kyllä, mä olen tullut mm. siihen. Et ehkä siinä toimittajan kysymyksessä se, se ärsyntyminen somessa tuli siitä tavasta, miten kysyttiin. Eli, eli kyllä niin kuin, siinä keskustelussa on myös se vastuu niinku pyrkiä purkamaan tällaisia asenteita, että, että, muistuttaa sitä, että presidentin tehtävässä Pekka Haavistolla esimerkiksi pitkä kokemus yhteistyöstä ja, ja ihan rauhan islamilaisissa maissa, että, että antaa ymmärtää, että tämä olisi jonkinlainen ongelma Suomen ulkosuhteissa, että henkilöllä on joku, vähemmistöön kuuluva seksuaali- tai sukupuolinen suuntautuminen, niin näin ei tosiaan saa ole. Ei kansainvälisissä suhteissa tällaiset asiat valtioiden välisissä suhteissa vaikuta suuntaan eikä toiseen, niin se olisi hyvä myös purkaa näitä ennakkoluuloja eikä vaan antaa niiden leijua. Ja tässä toimittajilla on vastuu. Saa esittää kysymyksen, mutta on myös tietty kansanvalistusvastuu äh, sivistyneessä journalismissa pyrkiä purkamaan ennakkoluuloja. Hän, hän kysyi vaan siinä tavallaan keskustelun että kyllä. voiko tämä olla punainen vaate, vaate joillekin äänestäjille. Mä kuuntelin vielä tämän Jaa. kysymyksen tarkan Jaa. sanamuodon muodon ennen kuin tulin tänne, mutta miten te analyysitte nyt, tota, analysoisitte toisen ehdokkaan kampanjaa, että minkälaisia piirteitä sinä Ben olet huomannut, Haaviston kampanjasta, että mitä hyviä puolia siinä on ollut ja mitä korjattavaa. Jos miettii no, tätä niin kuin ihan ykköskierrostakin. No, ykköskierros, ehkä mietitään ykköskierroksen jälkeen vielä enemmän. Niin siis totta kai, niin... Joo, niin totta kai on selvää, että kun Haaviston tausta on vihreässä puolueessa ja vihreän puolueen kannatus niin kuin puolueena on alle 10 prosenttia, niin on selvää, että Pekan kampanjoinnissa on tavoitteena ollut ja, ja onnistuneesti ollut paljon laajempien äänestäjäryhmien tavoittaminen ja kun katsoo miten vähän Jutta Urpilainen ja myös itse asiassa Li Andersson, vaikka hän juuli sitä, että voitti Urpilaisen, sai ääniä, niin totta kai Pekka on jo ensimmäisellä kierroksella saanut hyvin laajasti tavallisesti vasemmistoa äänestävien ihmisten ääniä. No nyt ö, on ihan selvää, että tässä tilanteessa, niin kuin tässäkin keskustelussa on vähän todettu, niin nyt pitäisi niitä keskustan keskiviivan oikealla puolella keskusta oikeistolaisia äänestäjiä tai siellä oikeammalla olevia äänestäjiä tavoitella. En pidä riskinä sitä, niin kuin aamun jossain keskustelussa, että Pekka Haavisto sanomalla, että sudet voi ampua, jos ne tulee pihapiiriin tai muuta, niin en pidä riskinä sitä, että hän menettäisi niin kuin vasemmiston ääniä. Ja, ja sen takia mun mielestä on ihan luonnollista, että Pekka Haaviston kampanja tässä vaiheessa keskittyy ennen kaikkea näiden keskusta oikeistolaisten tai, tai halla äänestäneiden, äh, Reenia ja halla äänestäneiden puhuttelemiseen. Ja niinhän tietysti Alexander Stubkin joutuu heitä puhuttelemaan, mutta sanotaan nyt suoraan, että johtuen tästä eräänlaista blokkiaosta, punavihreän blokkiin ja tämmöiseen porvaiseen blokkiin, niin onhan se Stubille helpompaa, niin kuin nämä kallupitkin kertovat. Miten sinä taas katsot tuota Stubbin kampanjaa, että mitä hyviä, mutta mitä korjattavaa siellä myöskin on. No siis, ja menee persoonat edellä, että musta se oli hieman hupaisaa, että, että Iltalehden haastattelussa samassa haastattelussa sanoo, että hän ei lähde kosiskelemaan ketään toisella kierroksella, mutta sitten kertoi samassa jutussa, että kehui halla kovasti ja kuinka perussuomalaiset on vahva pysyvä poliittinen voima Suomessa. Ja sitten hän oli löytänyt itsestään myös iän myötä vahvemmin sosiaalidemokraatin tai, tai tämän sosiaali Se se hyvää vai Hän on hyvin niin kuin, avoimesti niin kuin sanoo suoraan sen, mitä hän tavoittelee. Ja osa voi pitää sitä niin kuin imarteluna tai siirappisena, ja osa pitää hyvänä, että hän sanoo suoraan. Että se on niin kuin, en mä osaan sanoa, että mihin suuntaan se kääntyy. Pekkahan on tyyliltään näissäkin, ja olisi paljon varovaisempi, että Pekka sanoo niiden asioiden kautta, eikä sano suoraan niin kuin Yritä sanoa, että tämän puolueen kannattajat ovat minulle läheisiä, vaan hän yrittää tulla sieltä asioiden kautta. Ja, ja he on siinä persoonina erilaisia ja toinen tykkää toisesta, toinen toisesta. Mä en osaa sanoa, että, että onko tämä niin tyylilaji kumman hyväksi se kääntyy, koska Pekka sitten taas voi olla ihmisten mielestä. Siis se jää niin ehkä varovaiseksi se viesti, kun Stubin mm -hmm. viesti tulee niin selvästi, että hän sanoo eri puolueiden kannattajille selkeitä viestejä. Niin, nythän tietysti jännittävää on, että mitä nämä rannalle jääneiden ehdokkaiden äänestäjät tekee. Mitä esimerkiksi perussuomalaiset tekee tai mitä keskustalaiset tekevät? Sillä on kaksi liberaalia ehdokasta kakkosella. No kyllä mä näen, että kun Pekka Havisto oli niin vahva ennakkosuosikki jo menemään toiselle kierrokselle, niin kuten kaikki muutkin on tulkineet, niin totta kai hän jo ensimmäisellä kierroksella halusi puhutella myös sanotaan keskiviivan oikealla puolella olevia äänestäjiä tämä kuuluisa lausadus, että hänessä ei ole mitään punaista, niin totta kai sopi tähän, tähän tota ajatteluun ja näin hän toimii. Ja se on mun mielestä täysin luonnollista ja täysin täysin nyt Nythän molemmat ehdokkaat tietysti haluaa pitää ne ensimmäisen kierroksen äänet ja sitten saada juuri niiltä, jotka ovat äänestäneet muita ehdokkaita, joista suurimmat potit on tietysti halla ja oli reinlä, niin saada netuekseen. Ja jos ajattelen Pekka Haaviston kantoja esimerkiksi siis jo ensimmäisen kierroksen aikana tähän rajan niin sanottuun täyssulkuun niin tuota, vihreiden nuoret sanoivat, että tämä Orpon hallituksen politiikka siis täyssulku tappaa. Niillä oli verkossa jossain joku meemi tai mitä se nyt on, jossa ne sanoivat, että se tappaa ihmisiä, että ihmiset jää siihen rajalle kuin ja kuolemaan. Niin tuota, jos nyt kysytään keskivertovihreiden tai vasemmiston kannattajalta, että miten he suhtautuvat tähän rajan täyssulkuun ja siihen, että onko silloin todellista mahdollista hakea suojelua, niin kyllähän Pekka Haavisto on ottanut ja mielestäni hyvät on ottanut sen kannan, että hän tukee tätä täyssulkua jopa kiirehtisi. Kiirehti, kyllä. Miten sitten Haavisto voisi saada jotkut perussuomalaiset tai keskustalaiset äänestää itseensä? No musta on, mä pidän itse siis sitä tyyliä, mitä Pekalla on, niin hänelle luontevana, että ei sitä kannata muuttaa. Eli hän näiden asiaviestien kautta korostaa sitä, että hän, hän pyrkisi olemaan koko kansan presidentti ylipuolueen rajojen yli tämmöisen kuvitteellisen äh, poliittisen keskustan raja-aidan, koska Pekka ei ole ihmisenä koskaan siihen uskonut, että se on Pekka aitoa, kun Pekka sanoi, että hän ei ole ollut punainen, niin hän viittasi siihen, että kun hän 70-luvulla lähti vihreitä perustamaan, niin hän näki, että tarvitaan tämmöinen demokratiaa uudistava liike, jossa ympäristöasiat nousee aiempaa voimakkaammin esille, myös tasa-arvo, seksuaali, sukupuolivähemmistöjen oikeudet. Eli, eli semmoinen niin demokratiaa uudistava liike, johon voi tulla oikealta ja vasemmalta. Tämä on Pekan ajatus. niin Siihen on luontevaa sit se, että et hän jatkaa presidenttinä sellaisten avausten tekemistä, joihin on vastumispintaa niin oikealla kuin vasemmalla. Mm. Ja varmasti Pekan tapauksessa hänen työhistoriansa kansainvälisen niin kuin kestävän kehityksen, rauhan ja ympäristövaikutusten arvioinnissa ihmisoikeustyö ja kannanotot, että et niin, hän on esimerkiksi Suomessa paljon tehnyt saamelaisten ja romanien eteen töitä, ollut aktiivisessa yhteydessä näihin yhteisöihin, myös maahanmuuttajayhteisöihin. Et Pekka tämmöinen niin antirasistinen niin tasa-arvoa, yhdenvertaisuutta korostava työ tunnetaan. Mutta Pekka ei ole koskaan tehnyt siitä sellaista, niin kuin, että Pekka aina olen enemmän tekojen mies kuin, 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 niin kuin että hän, hän, tekee enemmän kuin, kuin puhuu siitä, siitä, mitä arvoja hän edistää. Ja, ja sitten hän enemmänkin puheella pyrkii just myös kurottamaan niin, niin kuin yllättäviin suuntiin, että, että saadaan ihmiset kuuntelemaan häntä. Että se on hänen persoona ja minusta se on niin kuin vahvuus ja hänen kannattaa sitä jatkaa ja, ja tuoda esille sitä, että presidentille tällainen persoonan piirre, mikä hänellä luontaisesti on, on tosi iso vahvuus, koska silloin hmm. se voisi olla suomalaisia yhdistävä. Mä kysyn tähän loppuun hei, vielä tuosta SDPn tilanteesta, kun Jutta Urpilaisella meni heikosti vaalit, ja tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun Demarettin presidentinvaalit menee, vaan tämä oli tässä kolmas kerta, kun menee ihan penki alle, niin vaikuttaako tämä SDPhen puolueena jotenkin? Mä en oikein siihen usko. Mä luulen, että kun tulee seuraavia puoluekannatuskalluppeja tai ollaan eurovaaleissa, no ne on tietysti vähän poikkeukselliset vaalit, äänestysprosentti on niin paljon alhaisempi, mutta kun puhutaan niin kuin Suomen normaaleista eduskunta- ja kunnaisia vielä aluevaaleistakin, niin kyllä mä uskon, että SDPn kannatus on siellä parissa kymmenessä prosentissa, eikä siellä neljässä prosentissa. Mm. Eli puolue ihan ydinaktiiveihin se tietysti vaikuttaa, He, heitä ottaa päähän, että näin kävi ja, ja, ja vähän voi masentaa ja, ja demotivoida mutta jos mä ajattelen demareiden laajaa äänestäjäkuntaa, niin useimmat heistä jo kauan sitten, silloin kun Kallupeissa oli Reeni ja Haavisto kahden kärki, ei vielä näkynyt, niin useimmat heistä jo silloin oli sitä mieltä. Ehkä jo kuusi vuotta sitten, osa 12 vuotta sitten, niin oli, oli sitä mieltä, että Pekka Haavisto on hyvä tyyppi ja häntä me äänestämme seuraavaksi presidentiksi. Ja eduskuntavaaleissa kannatamme demareita. Mm. Mitä mieltä sä oot vielä tästä taktisesta äänestyksestä? Tietysti eduskuntavaaleissa vihreitä äänesti demareita ja nyt sitten presidentinvaaleissa demareita äänesti vihreitä. Joo, ja nyt se tuli aika organisesti, että Pekkahan itse korosti sitä, että hän ei halua puhua tällaisen taktisen äänestämisen puolesta ja ehkä enemmänkin presidentinvaaleissa äänestää lähtökohtaisesti henkilöä, jolloin, jolloin se niin kuin, ihmiset itse miettii, että ketkä he haluaa toiselle kierrokselle ja osaa lukea kallupeista, että ketkä sinne voisi periaatteessa päästä. Et, et, kyllähän tässä on muodostunut niin, että Pekka Havisto on ollut 2012-2018 ja nyt sellainen henkilö, jolla tiedetään olevan mahdollisuuksia toiselle kierrokselle ja, ja näin ollen niin hän on kerännyt kannatusta sieltä SDP ja, ja muiden puolueiden suunnasta jo varsin varhain. Mm. Ö, Mä en usko, että, että sdp organisaationa tästä nyt lamaantuu. Jos me katsotaan 2012 vuotta vihreiden osalta, niin, niin silloinhan mä olin puheenjohtajana itse ja Haaviston kampanja auttoi meitä, koska meillä oli ollut silloin vaalitappio takana, niin kuin nytkin. Meidän kannatus sai semmoisen 3-4 prosenttiyksikön piikin siitä Haaviston kampanjasta, että ihmisiä tuli mukaan ja siitä jäi pysyväksi noin yksi prosenttiyksikkö. Se on se mittaluokka, mitä tällaisesta voi puolueelle tulla. Mm. Te olette molemmat todella herrasmiesmäisiä toiseen ei ollut koko haastattelu. Te olette olleet aikaisemminkin mun haastatteluissa ja ei ole ollut aikaisemmin näin herrasmiesmäistä hymistelyä tämä keskustelu. Sähän valitset aiheet. <coughs> niin. me, me ei onks keskustella tää... nyt omista näkemyksistä, pitää olla aina vähän kohtelijampi ja varovaisempi, kun puhuu muista <coughs> henkilöistä. Niin, Onko tämä aihe <coughs> vähän sellainen, että myöskin nyt kannattajat varoo sitä, että lähdetään toisten kimppuun aika aggressiivisesti. Et esimerkiksi Stubhan on varoitellut omia kannattajia siitä, että nyt pidetään puhdas kampanja. Ja ehdokkaat on tietysti itse ollut hyvin, hyvin tämmöisiä. Mä herra, luulen, että tämä jakaa äänestäjiä, jos ajatellaan Aleksin tai Pekan äänestäjiä, niin osa tykkäisi esimerkiksi nyt siitä, että jos puhutaan Pekan potentiaalista äänestäjä meillä on isot lakot niin osa tykkäisi, että Pekka haastaisi juuri tämmöisistä sisäpolitiikan työmarkkinoiden ajankohtaisista asioista tiukemmin. Ja media tuntuu sitä odottavan, koska hän on haasteen asemassa, hänen pitäisi nyt saada käännettyä jollain tavoin tämä ennakkoasetelma toiseksi. Mutta sitten varmaan moni siellä Pekan kannattaja on just sitä mieltä, että ei pidä lähteä nyt tämmöiseen sisäpoliittiseen mutapainiin ja varsinkaan Aleksihan ei lähde siihen. No Aleksin kannattajissa voi olla ihmisiä, jotka haluaa, että, että, että tämmöinen niin blokkiajattelu vahvemmin tulisi esiin ja mäkin näen, että se on se arvoero, jos ja kun sitä halutaan, että täällä on tämä niin vihreä punavihreä blokki ja sitten on tämmöinen Porvainen keskusta blokki, mutta ei Aleksin kannattaissa äänestäjissä varmaan sitä haluta, että Alexander Stubb, joka on yhdistävä tekijä, on herrasmies, niin kuin ollut kautta aikaan, että ei hän ollut mikään mutapainija mm. toisin kuin ehkä minä joskus jossain tilanteessa, niin ei Aleksin äänestäjät, en usko, halua, että hän rupeaa käymään Pekan Kimppu, on on, onko tämä tämmöinen mutapaini sitten jotenkin, että sitä ei Suomessa haluta tai, tai tämmöistä niin aggressiivista kampanjointia? Onhan presidentinvaalit vaaleina tässä tosi erilaiset kuin eduskuntavaalit. Eduskuntavaaleissa monet puolueet ja erityisesti perussuomalaisethan hakee sen vaalikampanjan loppunousun sillä, että annetaan aika dystopinen kuva muiden puolueiden äh, tota, menestyksen vaikutuksista ja että halutaan niin kuin liatsoa ne omat kannattajat tunteilla äänestämään, että saadaan äänestysintoa. Ja, ja sitten taas monet muut voi reagoida heidän, heidän ja sanoa, että, että katsokaa, että noin tekee noin, että äänestäkää meitä vaaleista tätä dynamiikkaa ei ole, ja se on mun mielestä Suomelle hyvä asia, että presidentinvaaleissa haetaan henkilöä, joka ylittää puoluerajat, joka pystyy jotenkin vakauttamaan meidän poliittista järjestelmää, ylläpitämään sellaista niin kuin kansallista yhteisöllisyyttä, ja, ja se on Suomelle niin kuin tärkeä resurssi, että presidentti pyrkisi itse toimimaan niin. Jos hänet valitaan sellaisella keskustelulla tehtävään, on todennäköisempää, että hän tehtävässä pyrkii myös toimimaan niin, joten, joten niin kuin näin tässä mennään ja tietenkin kunnioitetaan ehdokkaiden omaa toivetta, että Pekka on tyyliltään niin kuin kokoava herrasmies, joka haluaa kuunnella suomalaisia ympäri Suomea ja on käynyt jokisouduissa paikallisten kanssa ja, ja tykkää jutella turulla ja toreilla ihmisten kanssa täysin riippumatta siitä, mitä puoluetta nämä ihmiset kannattaa, niin tietenkin mennään kampanjassa sillä tyylillä, mitä kampanjan päähenkilö edustaa. Aleksista en tiedä, onko soutanut muidenkaan, <laughs> mutta ainakin juossut ympäri maan. Joo, hänellä on se. Kaikkien <laughs> paikalla olevien eri näkemyksiä edustavien ihmisten kanssa. Kiitos oikein paljon, Pentriskovic ja Ville Niinistä. Kiitos. kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään sitten taas ensi viikon torsta. Muistakaa mennä äänestämään. Moikka!